Jeiks. Hei, täällä ollaan. Ihanaa tiistaita kaikille. Ja se on jälleen sitten Karitan kesälive. Olen täällä just mökillä, aurinko paistaa aivan ihanaa. Ja toivottavasti sullakin on siellä hyvä meininki. Mutta hei, tänään tosiaan meillä on äärimmäisen tärkeä aihe, joka koskettaa kyllä hyvin montaa meitä suomalaista, joko suoraan tai välillisesti. Meitä suomalaisia ylipäänsä ihmisiä. Eli ollaan aika ihmisyyden äärellä. Meillä on täällä Selvä Elämä Oy:n toimitusjohtaja ja perustaja Tatu Varpukari. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Moi moi kaikille. Ja niin kuin sanoin, niin hirveän tärkeä aihe puhua tästä. Jotenkin tämä myöskin kuuluu kesään aika paljon, mutta hei, aloitetaan siitä. Meillä on sunkaan tosi paljon juteltavaa tänne tunnin aikana, mutta lähdetään liikkeelle siitä. Niin kerro vähän sitä sun omaa tarinaa, koska mehän puhutaan siis tänään suoraan asioista, puhutaan alkoholismista, mitä se tarkoittaa, ja sulla on tosiaan niin kuin omakohtainen kokemus siitä, ja nyt on ollut sitten, mikä se sana on, sä et halua käyttää raittiina. Mä käytän mieluummin sanaa päihdevapaa. Se on niin. Mun mielestä se on jotenkin positiivisempi sana ja ehkä vähän nykyaikaisempi sana ja tavallaan ehkä kuvaa paremmin sitä, että sana raitis ehkä herättää vähän sellaisia mielikuvia jostain sellaisesta paatoksesta tai että siihen liittyy jollain lailla jotenkin uskonto tai joku muu, ja se taas niin kuin työntää ihmisiä pois niin kuin siitä, että tavallaan ihmiset, joille nyt alkoholi on ongelma, niin tavallaan, että he lähtisivät työstämään sitä ongelmaa ja mahdollisesti sitten elämänlaatu sitä kautta paranisi, niin tämmöiset mielikuvat on mun mielestä niin kuin tärkeitä, että mitä sanoja käytetään, miten asioista puhutaan ja näin. Kyllä. Eli sä oot ollut nyt päihdevapaa vähän yli 5 vuotta, eikö niin? Ei, kun vähän yli 4 vuotta. Vähän yli 4 vuotta. Joo. Yes. Niin hei, kerro vähän, me halutaan kaikki kuulla sitä sun tarinaa, niin kerro tästä sun polusta. Joo, meillä on rajoitettu aika, niin mä yritän pitää tämän osion lyhyenä. Mä olin ihan tavallinen lapsi, tavallinen nuori aikuinen. Elämä oli oikein tosi jees, kaikki suju hirveän hyvin tällä oikein lyhyesti kiteytetään, niin sanotaan niin, että semmoinen reilu 30 vuotta mun elämä oli aika lailla, niin kuin, miten nyt sanoisi, hemmetin hyvää kaikin puolin. Sitten siinä vähän vajaa 35-vuotiaana sairastuin päihderiippuvuuteen, mun kohdalla se tarkoitti alkoholismia. Niin jos ajatellaan näin, että se reilu 30 vuotta oli, no se oli aika, niin kuin mun mittareilla mitattuna aika super. Oli se sitten opiskelua tai urheilua tai duunia tai jotain ihmissuhteita, kavereita, ystäviä, kaikkea. Kaikki oli niin kuin tosi jees. Sitten siinä, ihan tarkkaan osaa sanoa, mutta vajaa 3-5 tosiaan alkoholismi ryöstäytyi valloilleen. Ja sitten mun elämä oli 10 vuotta aika lailla ihan täyttä sontaa. Et se oli semmoista jatkuvaa taistelua. Totta kai sinnekin mahtuu hyviä aikoja, mahtuu paljon juomattomia aikoja ja muuta, mutta joka tapauksessa mä olin koko ajan niin kuin todella, todella riippuvainen, todella sairas sen 10 vuotta. Ja se on niin kuin 33 vuotta hyvää, 10 vuotta täyttä kuraa ja nyt 4 vuotta taas hyvää. Siinä on niin kuin lyhyesti. No mikä oli sulle... Niin kuin, mitä sä ajattelet, että mitkä on tavallaan niitä juuri syitä, mitä ne oli sulle ja mitä ne on yleisesti nyt, kun sä työskentelet näiden ihmisten kanssa ja autat ihmisiä paranee, niin mitkä on niitä tavallaan juuri syitä, mitä sä ajattelet, että mistä tämä kaikki niin kuin johtuu? No mä ajattelen sen niin, ja itse asiassa aika lailla kaikki faktatkin tukee sitä ajatusta, että ihan se juurisyy on se sairaus. Että tavallaan totta kai on sitten hirveästi tekijöitä, jotka voi niinku laukasta sen sairauden. Geeniperimä on yksi tosi, tosi oleellinen, mikä siihen liittyy. Mutta sitten on kaikkea muuta, mitä voi olla. Joillain se voi olla jollain lailla turvaton lapsuus, jollain se voi olla joku muu sairaus, joka puhkee ensin, esimerkiksi jonkinlainen masennus tai joku ahdistuneisuushäiriö, paniikkihäiriö, tällaiset voi olla, että joku ei kestä oikein hyvin stressiä, ja se niin kuin laukaisee sen,
mutta se sairaus on niinku sairaus ja päihderiippuvuus on niinku primäärisairaus, että se ei ole niinku tavallaan seuraus jostakin, vaan se on niinku primääri. No mikä oli sitten sellainen, niin kun, mistä sen huomaa, että kyse on sairaudesta? Että se ei ole vaan semmoista niin kun kivaa juhlimista kavereiden kanssa välillä, vaan että nyt ei ole niin kun kaikki hyvin. Niin mitkä oli sulle semmoisia niin kun merkkejä siitä, että tämä ei ehkä ole ihan se perusnormia nyt? Tämähän on oikeastaan se kultainen kysymys, että missä se raja menee, että mikä on sellaista niin kun, iloista, reipasta alkoholin käyttöä, niin kuin, että käytetään kuitenkin aika paljon, mutta ei kuitenkaan olla päihden riippuvaisia, että mihin se raja vedetään. Ja siihenhän on ihan niin kuin, kriteeritkin olemassa, miten se määritellään. Meidän, jos vähän saa mainostaa, niin Selvä elämä -sivuilla löytyy muun muassa alkoholismitesti, jonka voi jokainen tehdä. Mutta tämmöisiä, niin kuin, jos sen haluaa oikein simppelisti määritellä, niin hyvin tyypillisiä piirteitä tälle sairaudelle on se, että ihmisen, niin kuin, ihmisen kontrollikyky häviää. Ja se ei tarkoita sitä, että kännissä heiluu sekavana jossakin ja ei ole niin kuin hommat kontrollissa, vaan niin kuin kontrollikyky omaan elämään niin kuin häviää. Et se riippuvuus tavallaan alkaa hallitsemaan sun elämää, että sä teet asioita sen riippuvuuden ehdoilla. Eli tässä tapauksessa sä teet asioita alkoholismin ja alkoholin ehdoilla. Et jos, mä käytän usein sellaista esimerkkiä, että jos otetaan viikko alkoholistin elämästä, niin jos ajatellaan niin, että perjantai-lauantai sä ryyppäät, sunnuntaina sä ehkä vähän loiventelet, maanantai-tiistai menee ihan vihkoon, kun sulla on niin hirveä olo, keskiviikkona sä alat suunnittelemaan jo seuraavaa juomista, ehkä keskiviikkoiltana otatkin muutama. Montako päivää siihen viikkoon jää, jolloin se alkoholi ei tavallaan hallitse sun elämää? Ei yhtään. Ja niin se mullakin, sitä ei vaan tajua siinä, kun se sairaushan koko ajan niin kuin etenee. Sitä ei tajua siinä kohtaa, kun se etenee, mutta näin kun mä katson jälkikäteen itteeni sinne vuosiin, kun vielä oli ikään kuin kaikki hyvin, Eli niin kuin duunit ja urheilut ja kaikki muut oli, mutta kyllä mun elämä näin jälkikäteen katsottuna niin pitkään jo pyöri ihan täysin sen alkoholin ehdoilla. Mä elin niitä ihan normi arkiviikkoja, kun mä kävin töissä ja vietin ihan normaalia elämää, niin mä elin niitä pelkästään sitä lauantaita varten tai perjantaita varten. Enkä mä elänyt sen takia sitä perjantaita varten, että silloin näkisi kavereita, vaan sen takia, että silloin pääsee ryyppään. Nämä on sellaisia juttuja, mitä ei niin kuin oikein tajua siinä vaiheessa, kun se riippuvuus lähtee valtaamaan sun elämää. Ja se johtuu siitä, että tämä sairaus on myös luonteeltaan sellainen, että tämä kieltää itsensä. Ja tämä yrittää kaikin voimin päästä etenemään, tämä yrittää kaikin voimin pitää itsensä hengissä. Se tavallaan syöttää sun aivoille sellaista ajatusta, että ei tämä ole ongelma. Ei sun tarvi vielä vähentää, ei sun tarvi vielä lopettaa. Sä oot vielä ihan hyvässä kunnossa, sulla on vielä työ, sulla on vielä perhe, sä voit jatkaa vielä. Ja sit se riippuvuus vaan syvenee. Tämä on katalatauti. Millaista se oli pahimmillaan, jos ajattelet niitä aikoja tavallaan, kun sä olit ihan siinä kierteessä, niin kerro, niin kuin, millaista se arki on? No siis mullahan se oli hyvin niin kuin kaksijakosta, että mulla oli aikoja, jolloin mä join, ja sitten mulla oli aikoja, jolloin mä en juonut mitään. Eli mun juominenhan oli sellaista, että mä saatoin juoda vaikka 2-3 kuukautta, mä join sen ehkä 10 isoa tuoppia joka ilta, joka ainut ilta, 2-3 kuukautta. Ja sitten siellä 2-3 kuukauden kohdalla fyysinen olo ja henkinen olo alkoi olemaan niin huonoja, että sitten rupesi työt kärsii ja sitten se juominen siirtyi aina siihen, että mä aloin juomaan myös aamulla. Eli tämä oli niin kuin mun juomisen kaava. Et voi olla pitkä pätkä, että mä hoidin kaikki asiat, mutta join aina iltaisin. Ja sitten se päättyi aina sellaiseen hirveeseen juomaputkeen, jolloin juotiin sitten 24/7. Ja sitten taas se toinen osa mun elämää oli ne ajat, jolloin mä en juonut yhtään mitään. Ja ne ajat oli välillä ihan hyviä ja näin, mutta tavallaan aina oli niinku sellainen olo, että koska mä taas voin juoda.
että koska tavallaan edellisen juomisen tuhot on niin kuin riittävästi korjattu sekä omassa kropassa että sitten ihmissuhteissa ja kaikessa muussakin. Kyllähän se, jos tarkoitit sitä kysymyksellä, että millaista se, niin kuin se juova-arki oli, niin ihan hirveätä skeidaa. Siis ihan kamalaa. Siis sellaista, että aamulla kun heräät, niin on niin paha olo, että et pysty tekemään yhtään mitään. Et ensimmäisenä pitää juoda puoli pulloa konjakkia, että pystyt avaamaan silmät. Ja sitten jotenkin hirveän mielenkiintoista on se, että sähän oot aina urheillut tosi paljon, sä oot urheilija ja sä oot myöskin ollut niinku yrityksissä isojen yritysten liiketoiminnan johtaja, tehnyt tavallaan niinku bisnestä ja hoitanut työsi varmasti hyvin, niin näkikö tavallaan niinku kukaan ulkopuolinen, sanoko sulle koskaan joku, että hei, nyt ei ole ehkä kaikki ihan hyvin? Tosi pitkään ei, elikkä, ja niinhän se usein menee, että alkoholisti on mestari piilotteleen sitä omaa sairauttaan ja käyttää kaikki mahdolliset keinot, mitä vaan ikinä kuvitella voi, ettei kukaan huomaisi. Ja tavallaan tämäkin taas, jos palataan sinne sairauteen, niin se on se sairauden kierromekanismi, eli alkoholisti piilottelee sitä omaa juomistaan, vähättelee niitä määriä ja niin kuin näin sen takia, että se voisi jatkaa sitä juomista, ettei kukaan puuttuisi. Et kyllä mullakin niin kuin, siis sillain, että mä oon ihan selkeästi ollut jo niin kuin hyvin vahvasti alkoholiriippuvainen, niin mennä varmaan 7-8 vuotta meni, ettei sitä kukaan muu ulkopuolinen huomannut kuin oma puoliso, joka tietysti elää sitä arkea siinä vieressä. Eli tavallaan ne kaverit, kenen kanssa olit viikonloppuisin viihteellä, niin eikö ne ei niin kuin nähnyt sitä? Koska ne varmaan joi itsekin. Joo, ne joi itsekin. Ei ne nähnyt. Ei ne nähnyt ja ihan tavallaan ne ei näe niitä arkipäiviä, tiedätkö? Et niille se juominen varmastikin oli sitä, että he juhlii silloin viikonloppuna. Okei, mun kaveripiiri on aina ollut sellainen, että ollaan tykätty käydä viihteellä ja ollaan niin kuin, rankat harrastukset, rankat työt ja rankat huvit, niin se on ollut aina. Mulla se juominen sit se rupes venyyn sinne, tiedätkö, niin kuin, että jos sunnuntaina käytiin krapulassa lounaalla ja juotiin vähän olutta, niin sitten tuli niin kuin hetki, jolloin se jatkui myös maanantaina. Hei, laittakaa. Niin. Mä sanon vielä sen, että kysyit siitä, että millaista se oli, niin sanotaan varmaan 3 vuotta ennen kuin se riistäytyi sit niin kuin oikein pahaksi, niin mulla oli niin kuin joka päivä semmoinen olo, että mun pitää tehdä tälle asialle jotain, ettei tää lähde niin kuin aivan näpeistä, mutta sitten samaan aikaan koko ajan oli semmoinen olo, että mun ei tarvitse tehdä tälle asialle mitään ihan vielä. Mä voin vielä juoda. Sille. Toinen puoli aivoa sanoi, että tämä on ihan ok vielä, tämä on ihan kyllä. Ok. Kyllä, just näin. Hei, laittakaa kyssäreitä. Tämä on äärimmäisen tärkeä aihe puhua, koska niin kuin alussa puhuttiin, niin tämä koskettaa hyvin montaa suomalaista perhettä. Niin, laittakaa kysymyksiä tänään sitten tunnin lopuksi. Arvotaan, Biomed laittaa tämmöisen yllätyskesäpaketin hyvälle kyssärille, eli laittakaa hyviä kysymyksiä tuleen aiheesta, koska varmasti hyvin sellainen aihe kyllä, minkä jokainen tunnistaa jollain muotoa, ellei omassa perheessä, niin jossain läheisissä löytyy. Mutta mennään hei vielä tuohon sun keissiin, niin kerro siitä kohdasta, kun sä sitten ymmärsit, että vitsit nyt, ja onnistuko se sun ikään kuin päätös silloin heti, koska monesti kuulee sitä, että tavallaan tekee sen päätöksen, että ei enää, mutta sitten taas vähän repsahtaa ja taas tekee sen päätöksen, niin miten se sulla meni? No mullahan se meni niin, että mä tein niitä päätöksiä varmaan satoja, joo, kokeilin aika lailla varmaan kaikkia mahdollisia päihdehoitoja, mitä on olemassa. Olin laitoshoidossakin 5 viikkoa kerran ja juoksin läpi päihdelääkärit ja päihdehoitajat ja AA-takin kokeilin. Että yritystä kyllä oli, mutta näitä retkahduksia, jos niitä niiksi halutaan kutsua, niin
aina se päättyi siihen, että mä olin jonkun aikaa juomatta, ja sitten kun oli riittävän hyvä olo fyysisesti, riittävän paljon oli saanut asioita korjattua ja niin kuin näin, niin sitten oli taas niin kuin semmoinen hetki, että no niin, nyt voi taas juoda. Ja taas se on se sairaus, että tavallaan siinä kohtaa, kun sä saat asias niin kuin, jollain lailla kuntoon, niin se sairaus kertoo sulle, että nyt ne asiat on ihan jees, nyt sä voit taas juoda. Mutta onko se vähän semmoista tavallaan, että etsii myös jotain niin kuin juhlan aihetta? Että jollain on jotain, jollain on vähän synttäriä, ja sitten voi mennä vähän tuonne ikään kuin syy sille, että nyt mä saan ottaa, vai ei? Kyllä se varmaan silloin alkuvaiheessa on sitä, ja alkoholistithan on hyvin erilaisia, tämä sairaushan ei näyttäydy niin kuin samalla lailla kaikille, kyllä se alkuvaiheessa varmaan mulla oli just sitä, että mä tykkäsin käydä baarissa, mä tykkäsin tehdä paljon kavereiden kanssa ja muuta. Kyllä mä tykkäsin siitä muutenkin, mutta olen sitäkin jälkikäteen miettinyt, että paljonko siitä on ollut silloin jo reilu parikymppisenä, paljonko siitä on ollut niin kuin sitä, että mä oon halunnut vaan juoda. Mulla ei oikein siihen niin kuin omalta kohdaltani vastausta ole. Hei, otetaan tähän väliin vähän meidän ihanien tyyppien kyssäreitä. Yes. Niin, Anna kysyy, että oliko Tatu sun mielestä statuksella vaikutusta? Uskalsiko ihmiset lähestyä sua kysyen, että onko kaikki ok? Eli ikään kuin kun sä olit se johtaja ja urheilija, että tavallaan uskalsiko ihmiset lähestyä sua? Toi on ihan hyvä kysymys. En tiedä, mutta kyllä jotenkin mulla on semmoinen olo, että mulla on aina ollut elämässä aika paljon ihmisiä, jotka on läheisiä niin kuin monella tavalla, kehen ei ole ollut mitään esimiesalaissuhdetta tai mitään tällaista. Kyllähän se hyvin voi olla, että siellä jossain niin kuin omissa joukoissa, mitä itse silloin johti, niin onhan siellä voinut olla, että joillain ihmisillä on ollut ajatusta, että kaikki ei varmaan ole ihan nappi, eikä uskaltanut lähestyä. Toihan on kyllä hyvin tyypillistä, että noin se usein menee. Sitten kysytään, että mikä havahdutti paranemisprosessiin ja mistä sä sait sitten loppupeleissä apua, niin kuin sä sanoit, että sä hait monesta paikasta, niin mikä oli sitten se taho, mistä sait apua? No mut havahdutti paranemisprosessiin se, että mun viimeinen juomaputki vuonna 2018 ja 2019 alkupuolella, niin sehän kesti puoli vuotta. Ja mä join puoli vuotta, siis 24-7. Päiväannos oli kaksi pulloa konjakkia ja sitten kaksi isoa pulloa konjakkia ja sitten kaikki kaljat ja muut siihen niin kuin päälle. Sitten se päättyi siihen, että mä päädyin sairaalaan teholle. Olin siellä kuukauden yhteensä sairaalassa ehkä 40 päivää. Ja oli siis ihan niin kuin millin päässä etten kuollut. Ja helvetinmoinen ihme, että selvisi hengissä. Eli mun niin kuin jollain tavalla tarvi vetää se niin pitkälle, että oikeasti loppujen lopuksi oli kyse siitä, että niin kuin elänkö mä vai kuolenko mä. Et se oli se mun viiva, mihin asti täytyi mennä. Ja Eli tavallaan se, että sä jouduit sairaalaan, niin se oli se. Ei vaan se, että mä meinasin kuolla. Olin mä sairaalaan joutunut aikaisemminkin. Aikaisemminkin. Joo. Mutta se oli siis, mulla oli kaikki niin kuin maksa-arvot ja kaikki veriarvot, kaikki muut, ne oli sellaisia, että mulle sanoi lääkärikin siellä, että nämä on kuolevan ihmisen arvoja, että näistä ei enää toivu. Mutta sä olit tehnyt sen päätöksen kuitenkin jo monta kertaa sitä ennen, tavallaan luvannut itsellesi, että ei enää, niin mikä sitten tässä kohtaa oli se, että tämä sitten pysy? No varmaan toi on siellä pohjalla, mitä äsken sanoin, että oikeasti vedettiin sinne ihan viimeiselle viivalle asti. Se, että mentiin niin pitkälle, niin tavallaan mä oon kovapäinen ja itsepäinen ja kaikkea muuta sellaista, niin mä jollain lailla ajattelin niinä juovina vuosina, että mä niin kuin voitan tämän.
tiedätkö, että mä niin kuin päättäväisyydellä mä voitan tämän, mä opetan itteni kohtuukäyttäjäksi, mä opetan itteni takaisin semmoiseksi ilojuojaksi ja näin. Niin kuin ihan tähän viimeiseen putkeen asti. Ja sitten kun se henki oikeasti meinasi lähteä, niin tavallaan se oli se kohta, jolloin oikeasti tajusin, että en mä tätä voita. Et tavallaan se, että oikeasti myöntää itselleen sen, että sä oot ihan helvetin sairas ja sä et tule tätä sairautta voittamaan, jos sä niin kuin jatkat elämään sillä tavalla, kun sä oot elänyt sen päihteen kanssa. No mitä sitten, kun sä olit siellä tavallaan jo aika kuoleman porteilla ja nyt sit sä teit tavallaan sen lopullisen päätöksen, että ei, niin mitä sitten, koska aina kuulee, kuinka vaikeeta se on, niin millaista se prosessi oli sen jälkeen? Joo. Mähän hakeuduin sitten hoitoon. Hakeuduin hoitoon kavereiden välityksellä Jantusen Marko, varmaan moni tietää niin Markoon sain yhteyden ja Markon kautta hakeuduin sitten vielä yhteen päihdehoitoon ja siellä käytiin sitten läpi nimenomaan tätä sairautta, että mitä tämä sairaus on ja muuta. Ja sitten kävi ihan hirveän hyvä tuuri, että mun kanssa samaan aikaan aloitti pari ihmistä, jotka oli hyvin niin kuin monella tapaa vertaisia. Puhu samaa kieltä, oli aika lailla sama tai on aika lailla saman ikäisiä näin. Meille tuli siitä porukasta semmoinen jonkinlainen yhteinen tämmöinen. Me puhuttiin ihan hirveästi sen ensimmäisen vuoden aikana kaikesta siitä, että minkälainen olo on, mitä päässä liikkuu, miten tästä mennään eteenpäin ja muuta. Ja se tämmöinen niin kuin oikeanlainen vertaisuus tämän sairauden kanssa, niin se on mun mielestä ainoa, mikä tähän oikeasti voi tepsiä. Nämähän on molemmat ihmiset nyt mukana myös selväelämässä ja on menee sinne mun ystävälistan aika lailla niin kuin kärkipäähän. Ja toi on varmaan äärimmäisen tärkeä niin kuin vertaistuki nimenomaan. Se on ihan sama, kun ajattelee omaa sairautta, niin kaikkein tärkeintä on ollut ne ihmiset, että saada sitä vertaistukea, että joku, joka on tavallaan tai kokemassa sitä samaa kuin itse. Että ei varmaan kukaan täällä siis yksin pärjää. Niinpä. Ja se on mun mielestä silloin vähän ennen kuin mä selväelämän perustin ja tätä niin kuin suunnittelin, niin mä mietin sitä vertaisuutta ja näin. Jos miettii jonkinlaista perinteistä päihdehoitoa ja ehkä AA-toimintaa ja muuta, niin sehän lähtee siitä ajatuksesta, että vertaisuuteen riittää se, että on sama sairaus. Ja mä taas, niin kuin, mun oma kokemus oli se, että se ei riitä, että se tarvii niin kuin enemmänkin, että ne, mitä mä yritin aikaisemmin, niin mulla oli aina semmoinen olo, että mä en kuulu tähän joukkoon, että niin kuin jollain lailla, että ei löytynyt semmoisia ihmisiä, joiden kanssa olisi ollut se sama kieli, että niin kuin mä ajattelen, ja selväelämäkin lähtee siitä ajatuksesta, että se vertaisuus toteutuu kaikkein parhaiten, kun on paljon muitakin yhdistäviä tekijöitä kuin vaan se sairaus. Tämä on mun ajatus. Mut mitä yhteisiä tekijöitä, mitä ne muut yhteiset tekijät on? No ne voi olla oikeastaan mitä vaan, mitä kukin ihminen kokee niin kuin merkittäväksi. Et esimerkiksi jos miettii meidän asiakkaita ja näin, niin meillä on paljon äitejä asiakkaana, niin he kokee merkitykselliseksi sen, että heidän valmentajansakin on äiti, koska silloin on ne tavallaan yhteiset jutut, puhutaan samaa kieltä, on samat arjen ongelmat, näin. Joku voi kokea, että vaikka koulutustausta on kauhean merkittävä. Joku voi kokea. Joku voi kokea, että ikä on merkittävä sillä lailla, että jos joku on vaikka, meidän asiakas on 70, niin hän voi ajatella ja kokea sillä tavalla, että hän tarvii suurin piirtein saman ikäluokan valmentajan, että se aito vertaisuus tavallaan syntyy, että on elänyt vähän samantapaisen elämän, saman ajanjakson ja näin. No miten sä koet, kun mä oon lukenut paljon siitä ja tutkinut asiaa vähän, semmoinen niin kuin työnarkomania ja alkoholismi, että tavallaan että sä oot hirveän hyvä työntekijä, että sä jotenkin kompensoit sitä, että sä juot, niin sillä, että sä teet duunin niin kuin tosi tosi hyvin. Niin onko se niin? Tosi usein on.
Mutta se, mun mielestä ehkä työnarkomania on vähän eri asia. Että toi on enemmänkin mun mielestä sitä, että alkoholisti tavallaan peittää jälkensä, tiedätkö, tekemällä duuninsa hirveän hyvin. Alkoholisti on usein, niin kauan kuin se pystyy, niin se on usein se top 20% tehokkain työntekijä, koska se haluaa, ettei hänelle vaan huomautella mistään, eikä kukaan vaan ala epäilee mitään ja muuta. Mm. Mutta alkoholisteissa on myös tosi paljon työnarkomaaneja, ja kyllä siinä, mä en tiedä, onko sitä mitenkään aukottomasti pystytty osoittamaan, mutta tämmöiset niin kuin addiktiiviset piirteet, tällaiset, niin nehän liittyy kyllä molempiin. Mm. Ja jotenkin on mun mielestä tosi tervettä ja freesiä niin kuin puhua alkoholismista, ylipäänsä puhua alkoholismista, koska se koskettaa niin monia. Ja just sitä, että se ei tarkoita sitä, että se on se joku reppana siellä rautatieasemalla pullo kädessä, vaan se voi olla se sun työkaveri, se voi olla nuori, kaunis ihminen, menestynyt ihminen, jonka koti on aivan täydellisen puhdasta. Eli kyllä, jälleen se, että tavallaan kiillottaa sitä jotain pintaa, että sitä ei huomaa, että se voi olla niin huomaamatonta. Kyllä. Jos miettii, että Suomessa on tämän hetken arvion mukaan noin 400 000 alkoholistia, niin heistä kuitenkin 80% on töissä. Tämä on myös niin kuin melkoinen miina, koska Suomihan on vähän tällainen, jos miettii sellaisia niin kuin uskomuksia ja sellaisia, mitä ihmiset sanoo ja totee, niin jos joltain työssä käyvältä alkoholistilta kysyy, että onko alkoholi sulle ongelma tai että onko se riippuvainen alkoholista, niin sehän vastaa, että no en todellakaan, mähän hoidan työni. Mm. Tiedätkö, että sillä tavallaan niin kuin oikeutetaan kaikki muu. Niin. Kyllä, kyllä. Niin. Hyviä kysymyksiä tulee täällä. Maija kysyy, että millä saa läheisen myöntämään, että hänellä on ongelma? Hyvä kysymys. Erittäin, erittäin hyvä kysymys. Kiitos siitä. Riippuen ihmisestä yleensä se on aivan älyttömän hankalaa. Kyllä mä lähtisin niin kuin siitä, että faktoilla se vähän tää hankala, tähän voi vastata monella tapaa, mutta jos on se läheinen, joka kärsii siitä, että se vaikka nyt puoliso juo, niin mä suosittelen aina semmoista niin kuin mahdollisimman suoraa puhetta. Ei tarvitse olla ilkeä eikä kannata olla, mutta voi olla ihan lempeä ja näin, mutta tavallaan sanoa, että minä voin huonosti sen takia, että mun mielestä sä juot liikaa. Ja sitten niin kuin sairaus tekee myös sen, että alkoholisti puolustautuu heti ja alkaa syyttää sitä toista ja nousee takajaloilleen, suuttuu, kaikkea muuta, niin mun mielestä se on aika hyvä tapa esimerkiksi lähteä, että hei, tehdään yhdessä tämä testi. Siinä on 6 kysymystä siinä testissä. Ja se käytännössä kertoo ihan aukottomasti, että onko se alkoholiriippuvuus syntynyt vai ei. Toi on hyvä. Hmm. No miten, kun sä tapaat näitä ihmisiä, niin kuinka paljon ihmiset mahdollistaa, ikään kuin mahdollistaa sen juomisen jollain tapaa, sen häpeän kautta, että ehkä jos perheessä on alkoholismia, niin puoliso vähän niin kuin yrittää myöskin peitellä niitä, ettei vaan tavallaan kukaan saa tietää tästä, niin mitä sä tiedät siitä, tai mitä mieltä? Siis ihan älyttömän paljon, ja se on niin kuin, ja sehän ei ole niiden ihmisten syy, että se on niin kuin, alkoholismihan on perhesairaus. Alkoholisti sairastuttaa aina tavalla tai toisella kaikki läheisensä. Ja se läheinen tahtomattaan sairastuu kanssariippuvuuteen. Eli se kun mä kuvasin sitä viikkoa tuossa aikaisemmin, että miten se alkoholistin viikko menee, niin se läheinen tavallaan tempautuu väkisin siihen samaan viikkorytmiin mukaan.
se, välillä se uskoo, välillä se pettyy, välillä se taas vähän toivoo, välillä se pettyy taas. Ja koko elämä on sitä samaa niin kuin ympyrää. Ja tosiaan, koska tähän liittyy niin, kuin niin älytön häpeästigma tähän koko sairauteen, niin ihmiset on valmiita tekemään tavallaan mitä vaan, ettei se perheen salaisuus paljastu. Ja samalla ne kärsii koko ajan itse. Tällainen ihminen, joka tempautuu tähän mukaan, niin ei se pysty elämään omaa elämäänsä. Et se on niin kuin, se on sen alkoholistin jälkien peittelyä tai sitä omaa tavallaan tuskaa siitä. Sen toisen juominen täyttää niin kuin myös sen läheisen elämän. Mm. Sehän on ihan karmea tilanne. No, ihan karmea tilanne, kyllä. Ja sitäkään ei helposti siinä alkuvaiheessa tavallaan huomaa, että se, nämä menee niin kuin pikkuhiljaa ja aina mennään niin kuin uusien aitojen yli. Tiedätkö, että ensin sä veit sen juopun puolisos juhlista vähän aikaisemmin kotiin, sä et halunnut nähdä, että se oksentelee. Sit menee vähän aikaa, niin sit sä kerrot lapsille jotain tarinoita, että isi tai äiti on nyt vähän väsynyt ja pitää levätä. Ja sit sä ootkin jo vähän ajan päästä soittelemassa johonkin työpaikalle, että se ei nyt pääse, kun silloin joku influenssa ja ääni mennyt ja muuta. Ja aina mennään niin kuin vähän pidemmälle. Ja sit tavallaan siinä kohtaa usein, kun sen ymmärtää, että hei, mä oikeasti mahdollistan tuon juomista, niin sitten ollaan jo niin pitkällä, että siitä on tosi vaikea niin kuin ravistautua irti. Ja sitten siellä on pohjalla tietysti se, että se ihminen, joka juo, niin sehän on yleensä sellainen ihminen, joka on joskus ollut tosi, tosi rakas. Tiedätkö, se ihminen vaan sen sairauden myötä, se muuttuu joskus ihan toiseksi kuin mitä se oikeasti on. Mutta sillä läheisellä on usein niin kuin mielikuva kuitenkin vielä siitä rakkaasta ihmisestä ja siitä, millainen se ihminen oli ennen sitä sairautta. Tämä on, niin kuin, tämä on tosi hankalaa ja tämä on niin kuin tosi kipeätä. Ja jotenkin, kun varmaan monella on se, että ei halua puuttua tavallaan toisten ihmisten elämään liikaa, että voinko mä nyt kysyä ja uskaltaako tähän nyt puuttua ja jos se onkin ihan ok. Ja, et varsinkin ehkä suomalaiset on sellaisia, että me ollaan aika huonoja puuttumaan toisten ihmisten elämään, vaikka pitäisi, paljon rohkeammin. Kirsi kysyy täällä, että mitä neuvoja antaisit alkoholistin puolisolle? No oikeastaan noin samat, mitä tuossa äsken tuli, että asioiden semmoinen puheeksi ottaminen rauhallisesti ja ehkä sen nimenomaan sen oman kokemuksen kautta, että ei niin, että alkaa syyttää sitä juovaa ihmistä siitä, että kun sä ryyppäät noin paljon tai tämäkin meni pilalle, kun sä ryyppäsit tai muuta, vaan niin kuin oman kokemuksen kautta kertoo sille juovalle osapuolelle, että miltä se juominen minusta tuntuu ja niin kuin näin. Ja avaa niin kuin sitä kautta sitä, ettei lähde syyttelemään. Mun mielestä niin. Mun mielestä se on oikeastaan ainoa tapa, millä siinä voi päästä niin kuin eteenpäin. Kun tässähän on myös semmoinen, että mä puhun paljon sairaudesta ja niin kuin näin, ja mä tiedän, että se joidenkin korvaan kuulostaa siltä, että alkoholisti voi selitellä omaa juomistaan sillä sairaudella. Niin mäkin selittelin. Mä sanoin usein, että mulle on kyllä alkoholiongelma, mutta mä ryyppäsin silti niin kuin kahta enemmän vaan. Et vaikka se on sairaus ja näin, niin se ei silti poista sen juovan ihmisen vastuuta. Eli se on sairaus, mutta se juovan ihmisen vastuulla on hoitaa sitä sairautta. Se juovan ihmisen vastuulla on tehdä sille asialle jotain. Että se sairaus ei poista vastuuta. Maija laittaa kommenttia, että nostan hattua jokaiselle päihderiippuvuuden selättäneelle. Se voi vaatia todella suuria muutoksia omassa elämässä ja niin kuin ystäväpiiristä lähtien. Kyllä. Miten just nuo ystävät, niin onko sulla pysynyt ne vanhat, kenen kanssa sä kävit baarissa, niin ne ystävät sun mukana vai onko, niin kuin sanoit, että on tullut paljon uusia ystäviä myös? On pysynyt. On pysynyt vanhat ystävät heistä kyllä rakkaimmatkin putos siinä viimeisenä parina juovana vuotena, että se touhu oli niin hullua ja mihinkään ei voinut luottaa, mitä mä sanoin, ei niin kuin, siis se oli ihan sekopäistä, niin tosiaan kaikkein niin kuin rakkaimmatkin ystävät niin otti siinä kohtaa etäisyyttä, mutta luojan kiitos on niin hienoja ihmisiä
ystävinä, että tota, ne on kyllä palannut takaisin. Mm. Ihan mahtavaa, ihan mahtavaa. Sitä se tosi ystävyys on. Ritva laittaa täällä, että veljeni menetti perheen ja kodin ennen kuin heräsi siihen, että on kaksi vaihtoehtoa, raittius tai hauta. Oli AA:ssa 20 vuotta aktiivisena toimijana ja sai siis perheen takaisin. Hienoa. Eikä siis, ja nyt 40 vuotta ex-alkoholistina, eikä edelleenkään ota tippaakaan. Niin onko se just toi, joku kysykin siitä, että kun on alkoholisti ja se on sairaus, ja kun sä niin sanotusti paranet siitä, niin pystyykö siitä koskaan paraneen, tai väärä sana, tulee sille tasolle, että voi ottaa vaikka yhden, kaksi, vai että onko se aina niin, että siitä ei voi ottaa? Ei tästä sairaudesta parane. Ei, tää on niin kuin tämä on ja pysyy, ja sehän liittyy ihan puhtaasti siihen, että mikä tämä sairaus oikeasti on. Tämähän vaikuttaa siis keskushermostossa ja aivoissa. Tähän sairastuneen ihmisen keskushermosto muokkautuu sellaiseksi, että se tarvii sitä päihdettä. Siellä reseptorit alkaa niin kuin uskomaan, että ne toimii oikein vaan silloin, kun ne saa sitä päihdettä. Mm. Tästä johtuu se, että ihminen, joka on joskus raitistunut ja se on vaikka 20 vuotta juomatta pisaraakaa ja sitten 20 vuoden jälkeen vaikka oman lapsen häissä päättää, että otankin lasin samppaniaa. Niin sillä hetkellä, kun se ottaa sen lasin samppaniaa, niin kaikki ne elimistön keskushermoston riippuvuusmekanismit, hälytysjärjestelmät, ne herää henkiin niin kuin näin. Näitähän on paljon näitä tarinoita, että oikeasti on ihmisiä, jotka on 2-30 vuotta ollut raittiina. Tämä samppanijuttu ei ollut ihan keksitty. Sitten sen 20 vuoden täydellisen juomattomuuden jälkeen niin saattaa olla, että menee kuukausia henki pois. Se juominen tässä sairaudessa, se juominen jatkuu aina siitä, mihin se jäi. Ihan sama, kuinka pitkä se aikaväli siinä välissä on. Täällä meidän Terveyssummit-tiimi vinkkaa just, että ne, keitä ylipäänsä tämä aihe koskettaa ja kiinnostaa enemmän, niin meillähän on siellä Terveyssummitin VIPissä löytyy meidän vanhoja Terveyssummit-haastatteluita. Meillä on ollut siellä muun muassa Juha Lantz, varmasti tunnet Juhan. Niin joo, me ollaan Juhan kanssa tehty paljon juttuja yhdessä. Joo. Juha on hyvä tyyppi. Niin, Juha huikea, niin sieltä löytyy, kun menee niihin vanhoihin, ne kellä on VIP, niin pääsee niihin vanhoihin haastatteluihin, Juha Lantzin haastattelu ja samoin sitten Kantamo, eli joka on tämmöinen Minnesota-hoitopohjainen, niin sen toimari tai johtaja, toi Mika Kananen, niin hänen haastattelu löytyy myöskin siellä Terveyssummitin puolella. Eli kannattaa kyllä perehtyä aiheeseen. Ja hyvin paljon näitä samoja teemoja, kun samoja asioita heidänkin kanssa puhuttiin. Mutta tätä on kyllä tärkeää tuoda esiin. Ja nimenomaan puhua avoimesti, suoraan ja selkeästi näistä asioista, että minkälainen tämä sairaus on. Täällä, hei, Karita, nappaan yhden kysymyksen tuossa. Rauni kysyy, että onko perinnöllistä. Se on varmaan semmoinen juttu, mitä aika moni niin kuin miettii. On perinnöllistä. On hyvin vahvasti perinnöllistä. Mutta kukaan ei peri sitä alkoholismia. Se ihminen voi periä sen tavallaan alttiuden sairastua alkoholismiin. Eli se kulkee niin kuin geeniperimässä. Tällaisella ihmisellä se on pystytty eristäänkin. Se on Capra-2-geeni. Se on sen geenin tietty mutaatio, joka niin kuin altistaa päihderiippuvuudelle. Niin kuin sanoin, niin se ei tee kestään alkoholistia, mutta jos sulla on tämä mutaatio, niin sun riski sairastua alkoholismiin on paljon korkeampi. Mm. Maailmassa on kolme kansaa, kellä tämä geenimutaatio on erittäin yleinen. Ne on inuitit, eli eskimot, sitten ne on Pohjois-Amerikan intiaanit, ja kolmantena on suomalaiset. Eskimot, inuitit ja suomalaiset. Kyllä, kyllä. Sitten löytyy semmoinen kansa, kun täältä lähti tuonne Jenkkeihin, lähti uudisasukkaita, niin niistähän osa sitten
perusti perheitä intiaanien kanssa, niin niillä on Jenkeissä oma nimi, se on Findians. Ja tota, niillä on sellainen maine, että ne oli aivan sekopäitä, ne ryyppäsi ja poltti taloja ja kaikkea muuta vastaavaa. Sirkka kysyy, että mikä oli perheen merkitys paranemisessa? No mullahan ei kauheasti perhettä enää siinä vaiheessa ollut, että tota noin, niin, siinä vaiheessa tietysti omat pojat, mutta he oli kuitenkin aika pieniä siinä kohtaa, että oma isä oli äärimmäisen tärkeä isä, mutta sinne sairaalaankin sitten raahas sen puolen vuoden juomisen jälkeen. Et tota, joo, mutta kyllä se sanotaan, että se ensimmäinen vuosi siinä, kun yritti opetella elämään uudestaan sen kaiken jälkeen, niin kyllä se aika yksinäistä puuhaa oli siinä kohtaa monellakin tapaa. Mennään kohta vähän kirkkaampiin ajatuksiin, mennään vähän siihen paranemiseen ja sun elämään niin kuin tällä hetkellä. Mutta vielä niin kuin pitää kysyä sitä, että katuuko alkoholisti? Kadutko sinä? No, sanotaan, että varmaan jokainen alkoholisti, joka sen sairauden kanssa oppii elämään, niin katuu ihan järkyttävän paljon. Ja siis niin kun, kyllä mulle esimerkiksi siinä tota päihdevapauden alkuvaiheessa niin isoin asia mulle, minkä kanssa mä jouduin ylivoimaisesti eniten tekemään töitä, oli se, että kuinka paljon pahaa se mun juominen on aiheuttanut niin, kun, niin isolle joukolle ihmisiä ja kaikkea, niin kun, kaikkea mitä se oli aiheuttanut, se oli ihan hirveetä. Mutta sitten se on ehkä myös yksi tärkeimpiä askelia siinä, että pääsee siihen päihdevapaaseen elämään kiinni. Et niinku, johonkin täytyy vetää se raja, että niinku, sä voit murehtia niitä menneitä niinku tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitten jossain kohtaa on pakko tehdä rauha sen oman menneisyytensä kanssa, että sä pystyt jatkamaan elämää. Koska eipä täällä varmaan kukaan elä niin, että ei virheitä tekisi. Että varmasti niin. Kaikki tekee ja kaikki joitain asioita katuu, mutta nimenomaan ehkä just toi on tosi tärkeä, että sun on pakko päästää siitä menneestä irti, että sulla voi alkaa se uusi elämä. Kyllä. Kerro sun elämästä niin kuin tällä hetkellä, miltä se nyt tuntuu? Millaista on elää nyt päihdevapaana? No onhan tämä ihan niinku huikeeta, että niinku ensimmäinen vuosi tosiaan oli aika lailla semmoista niinku taistelua ja uuden elämän opettelua ja sitähän se vapautuminen siitä päihteestä, sitähän se on, että sä tavallaan opettelet elää vähän uudestaan, opettelet tunteen itsesi uudestaan ja muuta ja näin, mutta mun elämä nykyään, mä teen sellaista työtä, jota mä rakastan, jonka mä koen oikeasti tosi tärkeäksi. Mä vietän tosi paljon aikaa mun lasten kanssa. Mulla on kaksi poikaa, toinen on 13 ja toinen 11. Niiden harrastuksissa tosi paljon touhua mukana. Molemmat pelaa jalkapalloa. Sitten mä urheilen itse tosi paljon. Mä pelaan padelia ja kilpailenkin siinä ja näin. Ja soittelen pianoa ja nautin niin kuin ihan älyttömästi kaikesta, mitä mä teen. Että mä tiedän, että varmaan monen korvaa voi kuulostaa semmoiselta vähän hölmöltä hehkutukselta ja muuta, mutta niin se vaan on. Mutta sehän ei tarkoita sitä, että ei olisi joskus huonoja päiviä tai huonoja jaksoja. Totta kai niitä on, kaikilla on, mutta niin kuin pääsääntöisesti elämä on todella, todella hyvää. Tuleeko siis koskaan, pakko kysyä, että kun menee vaikka johonkin ulos tai kahvilaan tai terassille tai johonkin, niin tuleeko sulla koskaan sellaista, että ei vitsi, kun voisin ottaa yhden roseviinin tai jonkun, vai onko se ihan, että sä et ajattele sitä enää niin paljon tai ollenkaan? No siis mä en käytännössä ajattele sitä ollenkaan, että se on jotenkin ohjelmoitu pois mun päästä, niin en mä sitä mieti, mutta kyllä noita tulee. Esimerkiksi nyt, kun on hienot kelit ja muuta ja mennään ulos syömään ja näin, oot ehkä käynyt vaikka pelaamassa pari tuntia siinä, niin kyllä tulee semmoisia, että ai vitsi, se jääkylmä tuoppi tuohon käteen, niin olisihan se siistiä.
mutta sitten se tavallaan se menee aika äkkiä ohi. Et mä oon tavallaan, mä oon noi hetket elänyt niin, kuin niin monta kertaa ja tavallaan tehnyt sen duunin niin kuin itteni kanssa, tiedätkö, että silloin alkuun, kun ei ollut vielä ehkä oma päihdevapaus niin vahvalla pohjalla, niin mä käytin paljon sellaista, että kun se hetki tuli, että mun tekee mieli sitä kylmää olutta, niin mä aina sanoin itselleni, että sä tiedät, mihin toi johtaa. Että se ei ole se yksi kylmä olut tänään. Tämä yksi kylmä olut muuttuu siihen, että no se on tänään ehkä 6 olutta ja huomenna illalla se on jo 8. Ja kuukauden päästä se on jo 12. Toi on hyvä vinkki. Hei, otetaan vielä pari kysymyksiä, kun kerätään. Elvira kysyy, niin kuin juominen ja väkivalta. Tuleeko väkivalta siitä, että aivot ovat vaurioituneet alkoholista ja on ollut ikään kuin se väkivaltasairaus siellä jo ennen? Miten sä ajattelet ton? Koska monethan se on ihan totta, että kyllähän juominen varmasti altistaa myös väkivallalle. Kyllä. Tuohon, mitä kysyit, niin mä en ehkä oikein osaa sanoa. Mutta noin niin kuin ehkä yleisellä tasolla niin juominen ja se riippuvuuden eteneminen, niin se nostaa ihmisen persoonallisuudesta yleensä aina ne huonoimmat piirteet ylös ja painaa ne hyvät alas. Ja väkivalta on niin kuin yksi näistä. Monestahan tulee juodessaan, niin jos on juonut vaikka vähän pidempään, tulee tosi ilkeä tai tosi semmoinen niin kuin, no kaikkia tämmöisiä niin kuin huonoja piirteitä. Ja tämä liittyy osittain siihen, mistä alkuun juteltiin, että ihmisen semmoinen niin kuin kontrollikyky oikeasti katoaa. Ja ehkä niin kuin tässä asiassa eniten se, että se ihmisen oma niin kuin persoonallisuus, mä puhuin siitä, että siellä alla on ollut joskus se rakas ihminen, niin se oma persoonallisuus oikeasti jää tämän sairauden jalkoihin. Ihmisestä tulee ihan täysin tämmöinen niin kuin päihdepersona, ettei siitä omasta persoonallisuudesta ei ole juuri mitään enää jäljellä. Sen saa kyllä takaisin, mutta niin kauan kun sitä päihteen käyttöä jatkaa, niin se pysyy siellä kyllä piilossa. Ja tosi paljon täällä ihmiset kommentoi tuota geenijuttuja, että mikä olikaan se geeni, ja voiko sitä geeniä tutkia? Että jos haluaa sen alkoholismigeenin tutkia, niin onko jotain testiä siihen? On, mutta mun mielestä ainakaan tällä hetkellä Suomessa ei ole. Se geeni oli Capra-2-geeni nimeltään. Joo. Ja sitten kysytään, että miehet vai naiset? Että jos alkoholismi on perinnöllistä, niin miehet vai naiset, kummat sairastuu todennäköisemmin? Eli suvussa on 3 polvessa miehissä alkoholismia. Niin sairastuuko miehet tähän enemmän? Jonkun verran enemmän joo. Mutta ei merkittävästi. Ja Paula kysyy, että miten alkoholistin lapset selviävät elämässään? Että kuinka yleisiä esimerkiksi mielenterveysongelmat ovat heillä? On kans niin laaja kysymys, että on aika vaikea vastata. Mutta sanotaan niin, että jos lapsi elää semmoisen hyvin päihteiden täyttämän lapsuuden, että vanhemmat tai toinen vanhempi käyttää tosi paljon alkoholia ja muuta, niin kyllähän se niin kuin todellakin altistaa mielenterveysongelmille, altistaa masennukselle, ahdistukselle, kaikille tällaisille todellakin. Ylikiltteydelle, läheisriippuvuudelle, kaikkeen, kyllä. Ja sitten Mirja kysyy sulta, että joudutko käyttämään tueksi mielialalääkkeitä? Joo, jouduin käyttämään. Ja käytin itse asiassa silloin juovana aikana käytin, mustahan tuli loppujen lopuksi niin kuin sekakäyttäjä sen takia, että niin se yleensä aina tässä maassa nykyään menee, että kun sä meet lääkärille ja oikeasti, jos uskallat kertoa siitä alkoholiongelmasta, okei, otetaan sellainen tilanne, että sä et kerro siitä alkoholiongelmasta, vaan sä meet lääkärille ja kerrot, että sä oot ahdistunut, sä oot väsynyt, sä oot uupunut, sä et nuku. Mitä tekee lääkäri? Sehän kirjoittaa sulle diapamia, se kirjoittaa sulle tenoksia ja sitten se kirjoittaa ehkä vielä jonkun toisen rauhoittava. Ja se ihminen, jonka oireiden juurisyy on juominen, niin se alkaa käyttää näitä lääkkeitä siinä rinnalla
jolloin bam, yhtäkkiä siitä alkoholistista tulikin sekakäyttäjä. Ja se kemiallinen myrsky, mitä aivoissa tapahtuu, kun sinne alkoholin lisäksi lyödään tosiaan näitä kaikkia keskushermostoon vaikuttavia lääkkeitä, niin se onkin melkoinen. Mutta joo, anteeksi, kyllä, oli pitkä vastaus, mutta jouduin siis käyttämään mielialalääkkeitä. Mm. Ja toi on ihan totta, että varmaan harva sitä uskaltaa ehkä siellä lääkärissä, tai ehkä jälleen se häpeä estää, että sitä siinä lääkärissä ei sano, että olen alkoholisti. Kyllä. Että sitäkin ehkä peittelee siinä, ja sitten nimenomaan, että sitten tulee se, että sä käytät sekä lääkkeitä että alkoholia, eli vieläkin niin kuin vaarallisempi yhdistelmä. Kyllä, näin se helposti menee, ja sehän ei taaskaan kerran, sehän ei ole niin kuin niiden lääkäreiden vika, ei niin kuin, meillähän on selvä elämässäkin lääkäri, semmoinen Mikko mukana, joka on äärimmäisen fiksu kaveri, ja sen kanssa ollaan pohdittu näitä tosi paljon, että miten tavallaan helpottaisi sitä, että miten lääkärit voisi kysyä vaikka nyt työterveysasiakkaalta jollain lailla niin kuin tunkeilematta, tai se on niin kuin epämukava kysymys, että miten sen lääkärin olisi helppo kysyä siltä asiakkaalta, että tiedätkö, niin kuin... Ja sehän pitäisi kysyä. Jos se ihminen ei se itse sano, niin jonkun sen kysymyksen pitäisi esittää. Kyllä. Ja sehän voi olla jossain tapauksessa myös helpotus, että oikeasti joku sitä kysyy. Kyllä. Kyllä. Ja niitä tarinoitahan on paljon, että se on ollut helpotus ja tavallaan alku paremmalle se, että joku on kysynyt. Kyllä. Kyllä. Täällä Elli laittaa kyllä tosi hyvin, että aihe liippaa läheltä, menetin toisen vanhemmistani alkoholismille. Ihana kuulla näitä paranemistarinoita ja kiitos, kun tuot esille omakohtaisia kokemuksia. Puhut rehellisesti, mitä alkoholistin päässä liikkuu, miten sairaus vaikuttaa koko perheeseen. Ja mielenkiintoista kuulla nimenomaan tästä paranemisprosessista. Kiitos, kyllä. Elli, kiitos. Mm. Kiva, kun aihe, tai ei, tämä ei ole kiva aihe, mutta hyvä, että... voi sanoa jotain sellaista, josta voi olla jotain apua. Mm. Ja muistakaahan, että tämä haastattelu jää sinne Terveyssummitin Facebook-sivuille ikuisiksi ajoiksi. Et jos on esimerkiksi joku läheinen tai muu, jolle haluat tämän lähettää, niin lähetä. Tai pyydä häntä katsomaan, niin tämä on siellä. Ja samoin tämä löytyy siellä Terveyssummitin YouTube-kanavalla myöskin. Mutta hei, tähän loppuun vielä, niin kerro vähän siitä... Selvä elämä tässä sun yrityksessä, eli tänä päivänä siis autat alkoholisteja paranemaan ja nimenomaan tohon elämään, mitä sä elät nyt, mikä on ihan huikeeta, ihan mahtavaa. Niin, mitä siellä tapahtuu? No täällä tapahtuu semmoisia, että toi mitä puhuin siitä vertaisuudesta, niin sille ajatuksellehan koko selvä elämä on niin kuin rakennettu. Meillä on tällä hetkellä 12 vertaisvalmentajaa. Ja heillä on kaikilla oma kokemus siitä, että on vapautunut päihteistä. Tai sitten on kokemus siitä, että on elänyt päihderiippuvaisen rinnalla ja tavallaan selvinnyt siitä. Meidän valmennus, silloin kun mä aloin tätä suunnittelemaan, niin mä opiskelin varmaan kaiken, mitä maailmasta löytyy liittyen päihderiippuvuuteen. Ja näin, sitten mä pistin kaikki ne omat kokemukset niistä omista päihdehoidoista, niin kuin tällainen riviin, että mikä oli hyvää, minkä voisi tehdä paremmin, minkä voisi tehdä vähän eri lailla ja näin. Ja sitten se vertaisuus. Ja näistä syntyi niin kuin selvä elämä. Ja jos mietitään, että mitä me niin kuin tehdään, niin kuin, meihin ottaa yhteyttä joku, joka ajattelee, että hänellä ehkä on ongelma, tai ajattelee, että hänen läheisellään on ongelma. Me pidetään tunnin mittainen konsultaatio, jossa jutellaan sen ihmisen tilanne niin kuin läpi, että missä mennään ja kerrotaan päihderiippuvuudesta, kerrotaan siitä, että mitä se läheisen elämä siinä on, ihan niin kuin faktatietoa. Se konsultaatio ei sido mihinkään eikä maksa mitään. Se on tavallaan se hetki, kun mä jotenkin koen, että me annetaan sitä tietoa nimenomaan ja annetaan niin kuin väylä ihmisille, että he saa puhua. Ja jos se sitten päätyy niin kuin siihen, että ihminen kokee, että meidän valmennus on sellainen, mihin haluaa tulla, me koetaan, että meidän valmennus on sellainen, että tämä voisi auttaa. Sitten aloitetaan valmennus ja valitaan jokaiselle ihmiselle niin kuin mahdollisimman vertainen valmentaja. Ja sitten kun se valmennus lähtee liikkeelle, niin se on,
se on puolen vuoden setti, aika intensiivinen. Jokainen meidän asiakas saa siitä omasta valmentajasta tämmöisen rinnalla kulkijan, ihmisen, joka on, niin, on käytettävissä, kulkee sitä matkaa yhdellä, kun se ensimmäinen puoli vuotta tämän sairauden kanssa, niin se on ylivoimaisesti se vaikein puoli vuotta. Tällainen pähkinänkuoressa. Ja mistä tämän selväelämän löytää? Kerro se vielä tähän loppuun. Selväelämän löytää monesta paikasta. Selväelämä.fi on meidän virallinen sivusto. Siellä on paljon tietoa päihderiippuvuudesta. Siellä on tietysti myös paljon tietoa meistä. Siellä on kaikki meidän valmentajat. Siellä on blogia ja kaikkea muuta. Instagramista löytyy @selvaelama. Ja Facebookista löytyy selväelämä. LinkedInistäkin löytyy. Ja meidän siellä selväelämä.fi-sivuilla, siellä on yhteydenottolomakkeet, siellä on puhelinnumerot, kaikki muut, milloin vaan voi ottaa yhteyttä. Täällä me ollaan valmiina auttamaan. Karita, edenkö mä vielä sanoa, että selväelämä on niin kuin, mä käytän usein semmoista, että paljon muutakin kuin päihdehoitoa. Eli meidän niin kuin ideologia on se, että me otetaan, kun ihminen tulee meille, sillä ihmisellä on hätä, me otetaan siitä ihmisestä niin kuin kokonaisvaltaisesti koppi. Totta kai me hoidetaan sitä päihderiippuvuutta, mutta meidän niin kuin perimmäinen tavoite on se, että jokaisen ihmisen elämänlaatu kokonaisuutena paranee. Me ei oteta sitä vaan niin kuin, että sulla on sairaustu tänne hoitoon, vaan me otetaan ihmisestä koppi, että me kuljetaan sun rinnalla. Ihana, toi on kyllä, teet tärkeää työtä. Ihana, hei, kiitos kaikille, ketkä olitte täällä mukana. Teitä oli taas paljon täällä. Ja hei, pidän tässä arvonnan, ja arvonnan palkinto lähtee Ellille. Elli oli se, joka menetti toisen vanhempansa tähän sairauteen. Ellille lähtee Terveyssummitin kesäterveyspaketti. Ihan huikeeta, kun olitte täällä messissä. Ja kiitos, Tatu. Ihanaa, rakkaudellista ja valon ja ilon ja kaiken kesää. Mä en voi uskoa, että me saatiin näin jotenkin tällainen vakava keskustelu aikaiseksi. Mä voin. No joo, mäkin, mutta joo. Ja sähän sanoit, että kyllä tähän menee varmaan 14 tuntia, kun ruvetaan tästä puhumaan, niin kyllä me nyt jotenkin saatiin tämä kuitenkin tähän tuntiin. Toki tästä voisi puhua vaikka kuinka paljon. Mutta tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Tämä jotenkin moderoi tämän niin hyvin, osuun tähän tuntiin. No, pakko pitää kontrollia, mutta niin, ihan huikea. Kiitos, Tatu. Kiitos tuhannesti. Moi moi. Yes, on moro. Moro.